Se on kumma, kun tehdään isojen teitten väliin näin pieniä reittejä vai mitä? Kyllä mä taas mietin, että mä sanoin joo tälle reissulle. Me ollaan vähän täällä, me on menty aika pahoja pieniä kyliä voisin sanoa, siis suorastaan tosi pieniä. Itse asiassa ihan hemmetin pieniä. Mutta tämmöistä tää on. Tää on hauska juttu, kun mummi katsoo videoa, kun mä otan siitä videoa. Eli se katsoo sen eilisen videon nyt videolta, kun mä otan videoa. Meillä on tämmönen hotelli täällä, tämmönen pieni jutska, muutama huone. Meillä on tommonen uima-allaspalju, tohon mä ajattelin mennä, se ei kyllä kiehu ihan vielä. Ja kiva piha tässä, me ajettiin niin pieniä teitä, etten viitti sanoakaan, mutta ajettiin. Tässä kun matkasuunnitelmia tehtiin, niin tuommoinen huomio vielä, että täällä kasvaa ihan oikeita viinirypäreitä. Ja on vielä vähän raakoja, että nämä on ihan kovia. Mutta oikeita kuitenkin. Tää on ihan oikea viiniköynnös, niitähän on muuten tuo vaikka kuinka paljon. Nälkäisenä aina tehdään ruokavideoita. Me nyt tuotiin tänne salaatti, mä oon jo syönyt ison osan. Tomaattia ja jotain juustoa ja muita juttuja. Jos on kissa, se ei ole ruokavalioa. Se on meidän Iida. Ihan on Iidan näköinen kissa. Sitten meillä on tämmönen kyljys, jossa on juustoa ja jotain sientä juttua ja sitten perunamuusia. Syödään tässä samassa paikassa, eli viiniköynnösten alla. Ei huono. Ruokakaveri. Tekis kyllä varmaan mieli vähän kyljöstä. Mitäs sä oot mieltä?